Sotkamon Syntiniemi on parhaillaan kehittymässä esteettömäksi luontovirkistysalueeksi, johon rakennetaan rengasreittiä ja muita palveluita. Alueen raivauksessa ja rakentamisessa on huomioitu myös sen kulttuurimaisema, ja alueelle on tulossa muun muassa historiallisesti arvokas Salmelan saunarakennus. Sotkamo osallistuu myös Oulu 2026 kulttuurivuoteen, mikä näkyy alueen kulttuuritarjonnassa ja tapahtumissa. Syntiniemen kehittäminen esteettömäksi luontovirkistysalueeksi on merkittävä hanke Sotkamon kunnalle. Hankkeen tavoitteena on tarjota kaikille mahdollisuus nauttia alueen luonnosta ja maisemista. Rengasreitti, jonka pituus on 510 metriä, kulkee niemessä ja tarjoaa mahdollisuuden tutustua alueeseen kävellen tai pyörätuolilla. Reitin varrella on myös levähdyspaikkoja ja muita palveluita, kuten puusee. Vumos Green osallistuu aliurakoitsijana projektiin rakentaen kaikki esteettömät kulkureitit mukaan luettuna maanrakennustyöt. Projektin on määrä valmistua syyskuun loppuun mennessä, mutta osan alueesta tulee olla valmiina jo elokuussa ottamaan vastaan niittyhoitoon tilatut lampaat.